Ja morjesta vaan kaikille, se on Temestelä ja Solperi jatkamassa Minecraftin multiplayeria ja Seikkana taas täällä jossain sataa. luolissa ja niin täällä sataa. No, Täällä vain. Pitäis löytää sitä timanttia, mutta kun sitä nyt ikinä löydy. Niin, Noni, let's go, let's go, let's go! Ollaan löydetty vaan yksi. Mä menen tänne. Niin, mehän löydettiin yksi timantti. Aha, niin. Tuossa ei ollut sitä mitään. Pitäis olla, aina pitäis löytää ekana, kun löytää timantti, niin kolme pitäis löytää heti ekana. Wow, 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 wow. Ai, ai. Ollaan sanoa, että se luola loppuu nyt tohon. Tää loppu tää. Ja mulla on vielä taas... katso sieltä, kun sinne ylös. Mulla on taas ruokapulla. Hei, syö golden apple. Joo, siitä on paljon. Tästä alaspäin. Voi jui, zombi taas. Kaksikin jopa. No, skeletoni! Kuole. Tää vie tonne ulos ja tää vie näköjään myös tänne ulos, vai ei? Okei, okay, joo. Mutta jos esitään taas uusi luola ja aloitetaan sitten uusi. Joo, sillä... Me vaan täällä juostaa ympäri minne sattuu, niin kukka ei jaksa semmoista katella. Joten aloitetaan uusi sitten, kun löytää uusi luola. Mutta oota, mä löysin tämmösen, mikä menee aika syvälle. Älä pettymys, please. Tää jatkuu vielä. Seinä. Seinä, kuinka sinä saatoit? Sitten kun ollaan 12 levulla, niin sitten voi olla jo aika hyvää tuulen. Että no, ollaan sitten. Nyt pinnalle ja etitään taas se uusi luolle ja varmaan lopetat kuvaamisen tähän väliin. Tai noin mä lopetan vaan, leikkaan sitten sitä klipin pois. Mä ajattelin, että on tässä tehty kato silleen, että olisit vaan aloittanut kokonaan uuden videosta, kun löytää uusi luolle. Joo, tehdään vaan niinku tämä on niinku yksi kokonainen video ja sitten lopetetaan. Mutta joo, eikä mä etitä seuraavaa luola ja mun pitää saada ruokaa. Mulla on vesimeloni. Wow. Vaikka se ei paljon auta, mutta... Laama! Laama! Laama, oh my god! Sori, jos et enää mitään, minä aloitan torcheja vähän, niin näette, sillä mä en mennä itekään nähdä, kun tää TV on vähän tämmönen pimeä, koska en oo jaksanut säätä kirkkautta. Juuri niin. Juuri niin. Mutta joo, jatketaan kohta. Tai me jatketaan tässä, mutta jatketaan kuvauksia ihan justiin. Ai siis lopetit kuvauksen? En, mutta jatketaan sitten siitä, kun ollaan siinä jossakin luolistolla. Huolistolla. Suolistossa. Tässä on niinku viimeiset kolme jaksoa varmaan yritetty löytää timaa. Jep. Yks on tullut vasta hyytyhän lapio. Joo. Hakataan obsidiaania. Autsista mä kuolen. What up? What up? Tiistaina pitäis tulla uusi Minecraft Story Mode Season 2, episodi 2. Mä löysin mainin alun. Nice. Ja minä ootan, että mä regeneraan vähän. Ja täällä on skeletoni ja mä buvaan sen kuoliaaks. Mä nopeesti voin vaikka vähän tähän alkuun tsekkailla, että... Joo. Niin, mites tää luola sitten? On niin loppu siihen. Apua! Minä kerään ruokaa. Damn, mulla ei mahu enää inviinkään mitään. Mä heitän nuo hevosarmonit pois. No niin, tää näyttää ihan lupaavalta mainilta. I'm coming. Mä en ota sitä. Mutta kaikkihan ne aina niinpä näyttää. Mutta dän. Pinnalla vähän jotain possu. Possu! Ai, apua. Zombi, hämähäkki ja creeperi mun kimpussa oli. Vielä on creeperi. Jes, sinne meni. No täällä taistelemassa henkeni puolesta. Apa! Hei! Apa! Mä en tiedä, missä sä tappelet. En minä etäs ja kaikka... Missä? Tänne, missä tänne, nää on? Tänne, tässä on takana! Oota, mä haluun ruokaa.
Nam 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 Mä voisin paistaa pihvejä, koska mulla on pihvejä. 12 pihvejä. Nyt pärjääkö? Ai niin, pitää polttoainetkin laittaa. Olinpas minä tyhmä. No niin, mä otan hiiltä, niin mä teen lisää soihtuja. Hiiltä mä kerään, hiiltä mä kerään, hiili on mun elämä. Jee, jee, jee. Hiiltä mä kerään, hiiltä mä kerään, hiili on mun elämä. Niin kuin eräs tyyppi sanoi, kun hän keräsi kiviä. Kukahan sekin on? Se oli varmaan se yksi YouTubettaja Temetsu. Niin. Miksi tossa oli Kople tässä? Koska mä laitoin sen siihen. Jaa, minä että what? Ehkä. Oikeastaan en laittanut. Kuka sen laittoi? Mörkö. Herobrine. No niin, onko sulla jo niitä sun piffejä? Ootan nytte. Täällä näkyy valoa. Tää on laavaa. Mikä? Kuusi. Ai. Ai sä löit mua mennä. No sori. Suoraan minun hakkuupaikoihin. Kyllä, ja mitä anima vai se ottaa ton povi? Se menee ylöspäin, se ei tarkoittaa, että siellä ei oo mitään. Ei niin, pitää mennä alaspäin. Äiti. Zombi. Apokapollyps. Tää jatkuu aika paljon alaspäin, toivottavasti tää ei. Minä tutkin vielä tämän tästä ja tää loppu tähän. Noita! Sai muuhun poisonin. Mä tuun. Eeppinen taisto vapaudesta. Justiinsa kun pääsin. Mä sain hakattua sen. Nice. Tää oli vapauden taisto. Tää oli tässä, tää luola. Elikkä tänne päin sitten. Please, ole lupaa. Tää on 22 sekuntia vielä. Wow. Ja tääkin oli tämmönen kuoppa. Loppuko se siihen? Nää luolat on niin pettymys tässä maailmassa. Pettymysten luolat. Jep, osa 2. Toista. Ei olla niin paljon ehitty. Ai. Missä täällä nyt en olisi? Täytyy regenerata. No, hakata. Siitä viisi päin. Vai kävit sä täälläkin jo? Oho, missä? Pettymysten luola. No mennään sitten tänne päin. Aa, somppi. Ja tää vie ulos. No mennään vaan ulos, ei täältä löy mitään tästä luolasta. Ai. Miten voi kaikissa luolissa käydä näin? Musta tuntuu, että tässä on koko maailmassa jo yhtäkään hyvää luola. Näin. Tai no ainakin yksi, josta löytyy edes yksi timantti oli sillä. Niin se on ollut ainoa. Ok, tuossa. Jep. Mitä jos vaan mennään kotiin ja mainotaan vaikka siitä omasta vaiheesta, se on varmaan luotettavin luolla.
Kyllä, mieluummin sieltä. Mä ehkä muistan, missä me asutaan. Joo, kyllä mä olisin. Mennään. Joo, minäkin. Ollaan aika pitkällä tai kaukana. No ei nyt niin kaukana, mutta kumminkin melkeinpä. No, kartan toisessa päässä melkein. Jeps. Mutta palataan ihan justiinsa. Musta tuntuu, että sun kanssa ei oikein leikata toi pettymysten luola parkkaakaan. Ei, kun pettymysten luolat pitää olla. Tän jakson nimeksikin tulee kohta pettymysten luola ja siellä ei ole yhtä timanttia tässä jaksossa. Pettymysten luola part 2. Niin. Tai pettymysten luola season 2 episode 1. Ei, ei kun siis. Videon nimi pelataan Minecraft Multiplayer osa vaikka mikä tää osa 6 vai 5, ihan sama, vaikka osa 6, niin osa 6, sitten pettymysten luola, osa 2. Osa 6, osa 2. Niin, tuli niin mieleen tosta ootsä kattonut epätubaa ja videoita sinä Tuba TV-kanavalta? Mm. Niin siinä oli se, että tää epätubaa jo tykkösessä, niin se oli sille. Se oli sille, että ensimmäinen osa näistä minilaneista, sit sen videon nimi oli osa 3. Se oli ensimmäinen osa 3. Nice. Oh, mikä siinä, jos haluaa ensimmäisen osan osa 3. Niin. Sadekin loppu. Tulipa sillä ihan. Tulipa sillä ihanan hiljaista. Jee. Tuossa on toi temppeli. Elämä on kivaa, Minä täällä taiteel. Autsista. Elämä on kivaa, Kuuletko ton mitä mä sanoin? Ai minkä se, että elämä on kivaa. Joo. En kuulu, miten niin? Elämä on kivaa! Jee! Milloin sulta on muuten viimeksi kysytty, onko tyttöystävää? En muista. Varmaan viime striimissä. Ai siinä. Arkkistriimissä. Jolloin sulla meni moti. Mä en tajua, mitä sulla meni moti siinä. Liikaa pelattu parkkia. No ei, mulla vaan meni netti, se on silleen, minulla meni moti. Ja samalla tuli vähän liikaa pelattu sitä, niin sitten meni vähän. Mä vähän heitin mun miekan pois. Motivation. No eiks niin, että sulle yhtäkkiä nyt tässä silleen mystisesti tuli taas motivaatio takaisin? Ei. Et hän saa ensi kerralla, tai seuraava kerralla. Tää on, että sä oot sitten poistanut sitä sille. No en välttämättä nyt poista. Kuten Battlefront. Kumminkin sanot, että mulla meni Overwatchin moti. No siihen ei mene moti vähän aikaa, ei oo vieläkään mennyt. Heitetäs pihvet. Elämä on koti, elämä yeah. On koti. Ja tästä voi jatkaa ja kotona olla, oma koti kullan kallis. Gallis. Mä jätän sinne vielä omatkin porsat. Asu sä muuten siellä jossain keskustassa? En asu keskustassa. Tai no, näinpä, enpä ottanut siellä. Jossain Hornan kuussa. Alright. Hornan kuussa on aina ainakaan mukava asua. Oho, pitäthän uusi chesti. Joo, teepäs. Mä heitän noita tuonne. Täytyy tehdä arvotavara-chesti. Oho, meillähän oli tossa chesti vielä. Se on se arvotavara-chesti näköjään. Meillä olikin semmonen. Mä heitän uuneja vähän tähän. Mä laitan kans yhden uuden lisää. Laitoit sä ton uunin tohon? Joo. Mä heitän tuohon raudat vaikka. No niin, tätä ei voi enää avaamaan. No niin. Rip. Ja no. Mä oon aika hienot nää uunit tässä. Jep. On kyllä komiat.
Mutta eiköhän me vaikka voitais alkaa vähän mainailemaan, niin löytää joskus sitä timanttia päästä sinne netriin, että päästäis jotenkin se, jotenkin tässä eteenpäin. Niin. Jee, meillä on etes yksi Ender Pearl. Hei, sä sulit mun nenää estä ove. Kiitti vaan. Thanks for that, mate. Minä pidän sinulle ovea auki. Joo. Padam. Kiitos. Miten sä tulit se oven läpi? Reagoit liian hitaasti. Mä vaan oven laitoin kiinni, niin sä vaan kävelet sen läpi sillä. Mulla näkyy tässä vaan niin hitaasti, jos sä laitat kiinni. No niin, sinä hakkaan. Sä vaan kävelit sen läpi. Minä hakkaan tätä, missä minä aloittan. Tää on Y12, niin. Noni, lähtee mainokset. Musta tuntuu, että sä kelaat tai sitten skippaat taas tästä mainaamisesta puolet. Niin, sitten vaan te... Let's oi. Sitten vaan, että no ei me löytä mitään, me vaan lopettaa video, eikä siinä ollut paljon mitään, vaan pettymisten luola. Hetkonen, mä läsin luola. Oh my god. Mennään sinne. Joo. Vettä! Let's go. Äkkiä timppaa tänne, timppaa. Onko täällä enää tässä olevaa? No niin, mä menen toiseen suuntaan, sä menet toiseen suuntaan. No siellä se loppu äkkiä. Minä tuun sinne. Mä, all right. Mä siirrän, mä siirrän ämpärin tuohon lähemmäksi, soehtuja, niin. Jos tuolla ei ole timantti, niin ei sitten missään. Endermankin on täällä jossain. Vettä lisää. Se on meidän yläpuolella varmaankin. Oh, katoon. Creeperi! Ajaa. On oikeesti ihan pakko olla timanttia. Niin. Toinen toiseen suuntaan, toinen menee toiseen suuntaan. Mä voin lähteä toiseen. Jaiks. Wow. Apua! Mä letin puin laavaa! Varo... Oi, shit! Okei. Mä yritän pelastaa sut tavaroita. Ei, mitä? Me ollaan nukuttu, mä spawnasin jokin. Me ollaan nukuttu. Joo. Mä en tiedä missä mä oon. Missä sä oot? No, mä oon täällä ravinnossa. Eli siis sä elät. Joo. Mä en tiedä mihin päin mun pitää mennä. Eli kerääkö vähän mukaan? Joo, mä keräsin kaikki mitä sain. No kato soi... karttaa ja sano, eikö mä oikeeseen suuntaan? Käyn vähän oikein. Onko nyt oikea suunta? Ota toisen suunta. No nyt, siitä ettepä, no niin, siinä. Ei oo todellista. No, meikä vielä. Sait sä mun armorit ja hakuja nää? Sain melkein kaikki, mutta sun housut vaan niinku tippulava, mutta kumminkin on se. Siis mä tajun oikeesti, siis skeletoni ampui mut laavaa. Sit sen jälkeen tuli vielä creeperi ja räjäytti. K plussa kortti, mikä? Et sitten kuole sinne. Yritetään. Aika haastavaksi tullut. Pidä kiirettä. No, mä yritän koko ajan juosta täyttä. Zombi. Meikä yrittää täällä taistella. Mä oon jo mennyt sen aavikon ohi. Hyvää. No tuo loppuu tuonne, eli tää on tutkittu jo, tää osa ravinesta. Minä siirryn toiseen päähän. No, ei joku vaikka, jos siellä on jo, jos... Niin mä näen jo kodin. Hyvää. Apua. Herranjumala. Täällä on zombi ja creepereitä, vaikka mulle jää. No tee turvapaikka. Minä en semmosia tarvitse. Meikä on semmonen terminaattori. Pro-pelaaja. Jep. Turpanaattori. Tuolla mä näen talon. Se on lähellä. Mä häiritsen, kun täällä on niin pimmeä tässä pelissä, että mä en saa oikein selvää, että illo tulee joku vasta. Joku creeper tai semmonen. Come on, laita se soihtu. Mä oon jo sen kalliolla. Nyt mä oon oven. Mä juoksen sinne. Ai niin, hetkonen, mitä nää pikkuslimet mukaan pystyy tekemään damakea? Eihän nää pysty mitään tekemään. Mä juoksen sinne. No. Mä yritän taistella tällä vettä vasta. Hei, mä näen sut. I can see your name, mutta mä oon vähän veden vallassa tällä. Täällä on creeperi, enderman ja spideri, että kiva! Mä oon tässä, I'm coming! Mä yritän hakata soihdulla tätä spideria, mutta mä kuolen. Jaa!
Huh. Takaisin! Äkkiä tuu tänne, se tuu creeper tänne. ei nähnyt. Anna Mennään mukaan tuolla mukaan, mukaan, tänne mukaan, äkkiä. mukaan, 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 mukaan. Äkkiä. No niin, tänne ei tuu ketään. Tuossa. Tuossa. Tuossa ja missä... Sun miekkakin, eikö hetken, eikö tässä sä jo. Siinä. Sitten, onks mun kartta? Kartta, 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 kartta. Oota, mä katon nyt tää. Sekin taisi niinku tippua sinne. Sait sä mitään muuta? Mä otan siitä pikkisiä. Mulla ei oo ruokaa. No. Ota siitä kolme pihveetä. Okei, tän verran sait pelastettua. Mulla oli kyllä on. Sait sä mun ongen? Oota. Tuossa. Oliko muuta? Jee. En mä tiedä. Wow, kirves. Enti. Kirves, niin. Mikä kirves? Ai, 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 varo. Rautakirves. Ei oo rautakirvestä. No ihan sama, mennään nyt hakkaan noitosta. Joo, ja etsimään sitä timanttia. Tehdään double killi. Noin, ja nyt, ja nyt. Varo creeperi takana! Tuli mun kimppu. Hei! Mitä? Se tuli taas yks creeperi lisää. Täällä on huut creeperibileet. Mitä tapahtuu? Ai. Et oo tosissa, sä saat Endermanin rakettaa sinne. Niin ja se tais... Lähti mieleen. DM-asema. Ai niin, sä oot semmon soi. Oota. Jupp. Mitä? Häh? Missä takanas se on? Takanas. Vai? Vaa! Jes, saatiin PR. Ja siinä saa, on... Onks sulla mun soihdut? Mulla oli stackin eri pitää soihdut. Siinä on soihtuja. Ai! Missä? Tosissas! Noin. Oikeesti. Noin mä pääsin tälle päätyy. Siellä on skeletoni, ei kiva. Kuinka vaikea on löytää timanttia? Erittäin vaikea. Joi! Joo! Älä vaan sano, että tää loppu tähän. No niin. Voi ei, uutta maininkii taas tekemään. Siis oikeesti miten vaikea voi olla yksi timanttien löytäminen? Yleensä hän löytää heti. Tai no kaksi ainakin pitäisi löytää. Niinpä, ei timanttien löytö ikinä ennen ole ollut näin vaikeeta. Jep. Katoit sä kunnolla täältä? Täällä on tällainen laavapaikka. Tuolla jatkuu jotenkin. No mennään sinne. Vaikka ei siellä alkaa varmaan mitään ole. No, hyvä tarkista. Mä tähän, eikö tuo jatkuu vielä tonne ylös. Tuolla jo. Mikä auto sä oot? No anteeks. Täällä on ironia. Skelt tuli vastaan vaan. Täällä on jo timantti, onko täällä? Tuki taas nämä niin. Nähdään vähän paremmin, jos täällä olisi timanttia. Tutkitaan Redstonen luota. Täällä ei oo mitään. Kaivetaan vähän alaspäin, jos löytys. Kohta Petrokin asti kaivettu, ei mitään. Ei oo näin vaikeeta timanttia löytää. Kyllä se vaan on niin vaikea. On oikeesti jotain timantin hide and seekia. Kyllä. Haloo, onko täällä timanttia? Ei ole, vaikka mä oon kaivannut kohta jo Petrokki asti. nyt mä oon. Minä kaivan tästä lähistöltä ja hakko meni, minä otan uuden tosta noin. Tähän täällä on kaksi creeperia, joo mä lähden näistä bileistä. Creeper sama. Missä täällä olisi? Timskuu. Creeperi. Eikö tää meidän maini, jos vie, niin minä kaivovan tänne asti. Come on. Hajo hakku ihan justi. Minä vaihdan uuteen hakkuun. Mulla hajos. No niin.
On, tästä videosta ei oikeesti tullut yhtään mitään. Kyllä, kyllä, näin luovutan vielä. Kyllä me jossain vaiheessa löytää ne timantit. Joku 50 jaksoa. No niin, nyt ne löytyy ne timantit. Vastaan netheriin! Jaa. Yeah. Hei, mä löysin timantti! No niin! Oikeesti. Yes, sano, että... Montako? Sano, please. Yes, 2! Boom! Onko enemmän? Yes, vastaan netheriin! Tuota netheriin! Ui! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Oi. Nyt. Nyt takaisin pinnalle, mä haluan menettä. Kannatti kaivaa tänne asti. Minä tiesin. Oli semmonen kutino, että... Paitsi noh... Oh, nyt taitaa olla creeperi sun selän takana. Mutta... Mutta... Nyt katot vielä oikein tarkkaan sille, että ei kaivaa. Niin, nyt mä oon niin vainoharran, että creeperitten suhteen. Missä se meidän paikka on? Mistä me päästään pois? Tuollako? Jatkona. Mistä me päästään? Ai, skelttu! Pääset sieltä elossa? Mä en tiedä, kun mä en taa muista, mistä me päästään täältä ylös. Mä tuun auttaa... Missä nää oot? Mä oon täällä ylhäällä. Jaa. Mä tuun auttamaan... Noin, sinne meni skelttu. Jes, 8 timanttia. Pelastuspartio. Saadaan tehty vaikka 2 timanttimiekkaakin. No ehkä me ei tehdä niitä vielä. Me tarvitaan tämän Johnson Table. Sä saat missä sä oot. No mä näen sun nimeen. Tuu tänne Ravineen. Tuu Ravine. Mä oon Ravineessa kuule. Tuu tänne. Seuraa minua. Let's go. Yes. Vielä kun tippuisin laavaan näitten kanssa. Ylöspäin! Ai hei, tee se tossa se. Tee se täällä muuten. Tässä on tää graffiti. Tee tässä se hakku. Joo. Joo. Just näin. Onks tikkuja? Tossa on tikkuja 2. No niin. Oi. Hei, ota nää. Noniin. Eiku hetkinen, joo. Jää sinä vaikka suojamaan mua, kun mä hakkaan niitä. Jota hakuu esille. Anna mulle se waterbuketti. Joo. Aha, miksi mä tohon ku... Noniin, missäkään sitä obsidiania voi... Mutta no, jos... Kato, hakkaa ensin, kun mulla ei oo hakkua. Pop. No niin, tässä on siis laavaa todennäköisesti. Alla hakka se kivi siitä. Tästä voi vaikka aloittaa. Joo, ja jos sinun laavaa, niin mä laitan waterbuketti. Joo, sitten vaikka joku nopeutus tähän, niin kun kukka ei oo katso, kun mehän katsotaan obsidiaania. No niin, siinä ei. Montakos portaaleja? Nyt tarvitsee kyllä 10. Niin, otetaan nyt 14, saadaan samalla tehty se enchanting table. Eikö se nyt oli enchanting table 4? Joo, niin 4 on. Tai nether portaali siihen yhteen versioon tarvitsin. Niin, mutta jos haluu köyhän nether portaali. Ei, en mä tiedä mitä mä voisin tehdä tällä väliin. No. Tuu ylös. Oota, mä hakkaan tämän. Mä hakkaan tämän aikaan. Joo, okei. Miltä kai tää kuulostaa nopeutettuna? Mä hakkaat mä... Tuu ylös. Hakka toi dioritti tosta. Mä kalastan sillä välillä. Noniin. Eikö se pidä olla 2 syvää se vesi, että se... No mä tiedän. Hakkaat ton alta blokki. No oota nyt. Eikö nää saanut tehty hakkua? En saa. Mulla ei ole yhtäkään rautaa. Ah. Kumminko se pitää olla, joku vielä leveämpi? Niin. No ei en oo pitänyt, ei varmaan nytkään pidä. Kyllä tuolta jossain vaiheessa kalaa tulee. Kalaa tullut? Monta obsidiaania sulla? 6. No 5. Ei sieltä tullut mitään. No niin. Kata vaikka tästä. Pitää mennä kyykkyyn äkkiä, niin muistaa sitten, ettei tipu. Ja jos sä tiput laavaan, niin mä tunnen sun päälle vaan vettä. Kumminkin mä jää sen blokin sisälle. Mä oon laavassa, sä tiputat veden, se muuttuu obsidianiksi ja mä se jää sen väliin sitten. Ah. Ja montakos nyt on obsidiaania? 9. 8. 7. 6. No 5. Mä laitan sen vettä, koska mä ajattelin, että siinä on laavaa. Vielä 4. No ei mieti, mä oon valppaana.
Oho. Muistutus vai? Ajasti. Mitenkä, no tietenkin kun minä vähän leikkaan niitä pettymysklippejä pois, niin on, tää voi olla vaikka semmonen vähän ekstra pitkä jakso. Tehdään nyt sentään se portti vielä tässä jaksossa. Ja suojataan se. Niin. Ettei kästi tuu. Saanhan mitä sitä tulee kuin kästiä. Vielä yksi tämä tästä näin. Niin sitten meillä on kaikki. Noin. Nyt mennään. Ja mä teen uuden hakkuun. Onko meillä? Sulla on koplastoreita? 64. Mulla on stack. Ja sit sulla on varmaan invissä enemmän. Mulla on 47. Timantit talteen. Sinne niin. Ja mä teen nopeasti tosta iron hakun. Mulla on niinku on jo. Ne 4 stackia cobblestone. Mä olisin voinut sittenkin itse hakata se, koska mä just tajusin, että mulla on sittenkin inventorissa. No niin. Tonne mä laitan waterbucketin. Ja nää muuten pitäis varmaan laittaa tonne arvotella chestiin. Ja kerätään vähän tätä hehkukivipölyä. Joo. No niin, kirvestä ei tää. Otetaan tosta vähän koplastoneja. Joo, no mulla on noin aika paljon. Joo. Ja hei, tossa on ovi. Mulla Hulka. Oli jo, mulla oli ihan sikana nuolea, mutta jo enää. Ota vaikka tosta. Ota sinä puolet tästä. No, enää sitä hakkua. Nuolista. Niin. 12. Nois. Otan pihmet. Tikun. Mulla ei oo puuta. Koska mä tarvitsen yhden tikun. Minäkin tarvin tikkuja. 3 tikkua. Niin sitten saa tehtyä Eiku. Arroveita lisää. Nyt mulla on 16 arrovia. Mulla on 6 tikkua tossa. No, kiitos. Mä teen ihan uuden jouskarin, koska tuo on vähän niinku rikki. No, tuolla on kultaa. Tuosta noin. Bovi otti ty. Voidaan heittää. Mä heitän tän rikkinä sen poin menemään tänne meidän hienon roskiksi. Ai niin, toi on meidän roskis. Jep, onko meillä kirja? Lumottuja kirjoja meillä kyllä. Mutta ei tavallista. Mutta ne ei tainnut tähän kelpata. Tarvitaan se lumauspöytä. Tuo jotain syötävää, tossa on omena. Ei oo ollut tää ruokaa. Ota siitä. Ota 4 pihveä. Noni, nyt rakennetaan portaali. Syvään. Noni, mihin tässä on loistava paikka. Noni. Tähän 1 ja 2. Ja laita kopletoni. Laita kopletoni, pystyn. Noin. 1, 2, 3. Ja vieläkö 4 pitää? Eikö niinku... Eikö siihen tää... Tähän tuu kople sitten vielä päälle. Joo. Oota minä ite. Hei. Ja sitten hakkaa sitten, kun sinusta ei tänään tarvitsisi. Joo. Ja 1 ja 2. Ai no, mä voin hakata sen tästä. Au, laita tohon koble. Koble! No se on soihtu. Se on soihtu. Se on vähän niinku koplastuva. Joo, vähän niinku. Tadaa! Hyppäsit sieltä. Ei kun arvaa muuten mitä. Mitä? Meillä ei oo flinttiä. Tiedätkö mitä? Miks meillä ei oo sitä? No. Mä en ajatellut, että me tarvitset. Hei, mä älä muista, me. Minä. Siihen arvaa mitään. Mä vähän niinku käytin yhden flintin tohon nuolle. Okei, okay, no niin. Mä sain. No niin, oho kuksista. No niin. Sorat heite, me en tarvita teitä. Oho, mä laitoin sorat arvotavarachestiin. Mä laitan vaikka tän levyn tänne arvotavarachestiin. Oho. Mä tein vahingossa kiritsimetkin. Mä laitan ne nyt tonne.
No niin. Ja saako minä tämän kunniaksi? Joo. Da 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 da. Let's go. Mä laitan jo koplet valmiiksi tohon, niin mä pystyn laittamaan. Let's go to the nether. Täkkiä. Suojataan apua, tuossa on laavaa heti ihan vieressä. Koska mä oon tulossa. Jes, päästi ainakin viimeinkin sinne netteen. Mitä? Mä paloin kuoliaaksi. No niin mä kerran, nano. Ei, mä oon taas täällä jossain korvessa. Täh? Siis miks? Me ollaan nukuttukin. Miten mä spawnaan tänne? En tiiä. Toinen suunta, älä sinne päin mene. Ei sinne päin. No siitä. Siitä suora. Häh? No kun sä oot netherissä, niinhän sun pitäis nähdä tänne. No mä en näe itteni, mutta mä näen sut niinku siellä maailmassa. Siis tää on vaan niin rasittava. Tää on oikeesti varmaan surkein jakso ikinä. Hei, me sentään päästiin tänne netheriin. Se on jo edistystä. No niin, mut silti. Kun mä kuolen. Mä en tiedä, se mä nyt ajatellut, että mä kuolen tohon. Yks vaan siinä, että I don't give a shit. No siis ei mun tohon olisi varmaan pitää kuolla. Mä hipasin yhden kerran laavaa ja lähdin siitä sitten pois. Niin miten mun kaikki heltit palo? Kaikki heltit palo. No joo. Suomen kieli. Mä tiedän, miten mä pystyn jollain niinku tulessa niin kauan. Jaiks. Mä vihaan tätä jaksoa, mä en ikinä halua tätä jaksoa valmiina. Sinähän haluat. Täällä on vähän kästi. Äkkiä suojataan se portti. Otit, saithan sä muuten sen Flint and Steelin, että se jää sinne sitten jumiin. Joo on. Mä näen talon. Noin, portti on kohta suojattu. Keräsit sä mun kamat vai? Juu, keräsin. Sait sä sen suojattua kokonaan. Tee siihen sen eteen semmonen pikku veissi. Joo joo. Wow. Että sinne pääsee sitten suojaan. Että tuosta noin. Tehdään tämmönen pikkunen ovi aukko. Tämän jakson nimeksi pitäisi tulla, että surkein jakso koskaan. Kukka ei sitten katoa, no niin tää on kamoja osas, mun osa kamoista on spavnannut tälle puolelle porttia. Osa mun haku ja nuolet. No mulla on sun armori. Oho, miksi sä tuohon? Miksi sä tuohon ton laito? No niin, mä voin antaa sun. Tuossa, tuossa jo. Tuossa. Sulla on mun bovian miakkakin. Oota. Mä miakka sain. No bovia ei mulla oo sun. Mulla on vaan mun oma bovi täällä. Paloko no, se? Onneksi mä sain mun nuolet. Tai sitten paloa. Ja varmaan miljoonan stackia koplestone, mutta en nyt saa hyvästi. Vai jäädäänkö me tänne vielä? Kuvataanko vaikka vielä yksi jakso, että seikkaillaan netherissä, niin. Joo. Mä että mä käyn kyllä nyt vähän hommaa kamoja. Joo, minäkin voin tulla vaikka vähän. Päästiin sen tänne. Esimerkiksi ruokaa nyt pitää saada. Mä näin tuossa kukkulla. Lehmät. Päästiin ainakin viimeinkin sinne netheriin asti. Ai niin mun onki. Onks sulla mun onki? Ei oo sitäkään. No ei oo todellista. Ei mulla on varaa tehdä uutta. No niin. No mulla on varaa mennä. Eiku hetkone, täällähän on chestissä onki. Eiku niin mähän laitoin se sinne. No niin. Joo, mutta eikö lopeta tämä jakso monesko te nyt onkaan tätä Minecraft multiplayeria tähän. Sati aika... I don't know, but I don't care. No niin, sati aika mukavasti jo. No, lövettiin ne timantit. Ja päästiin netheriin. Yes, päästiinkö saa netheriin? Yeah. Otit sä sen bovin, minkä mä heitin pois? Okay, yeah. Joo, mutta muistakaa ihmisiä. Ja meillä ei taida olla siimaa. On meillä. Onhan meillä täällä 24 kappaletta täällä. Eikö niin oikein? Huomasin ne. Joo, kiitos kun katsoitte. Muistakaa tykätä, kommentoida, jos oli asiaa. Kanavatilauksia, jos kiinnostaa. Ja ensi kerran sitten Nether-seikkailuihin Solbergin kanssa mennään. No niin. Ja käykää tilaamassa Solbergin. No niin, ja täytyy nyt ottaa selfie. Selfie belfi. Jei. Jei. Mutta joo. Mennähän sitten. Noniin, hyvästi. Hyvästi. Mene jo valmiiksi. Mennäänkö jo Netheriin valmiiksi? Oottamaan vai? Pitääkö sun vielä valmistaa? Mulla ei ole vielä tavaraa. Okei, no.
Ensi kerralla sitten aloitetaan netheristä ja kuollaankin varmasti. Positiivinen, positiivisesti sanottu. Emme usko itsemme. Mutta joo. Se on. Vähän kalasta nopeasti. No joo, kalasta, mutta nähdään ensi kerralla tyypit sitten netriseikkailulla. Joo, mutta se on moi moi. Mä sain kalan. Oh.